TPS aloitti hunajan tarjoilemisen, kun avauserä oli pelattu 1-0-7. Ville Vahalahti karkaa keppiä, tulee kainaloon, mutta Vahalahti vie siirretyn rangaistuksen aikana TPS:n 1-0 johtoon. Ilves tuli peliin mukaan reilu minuutti myöhemmin. Mika Arvaja on unohdettu maalin eteen ja Arvaja tasoittaa lukemiksi 1-1. Sitten tulee sarjat TPS:n komeita maaleja. Ensin Esa Keskinen 2-1 ylivoimalla. Sitten illan upein. Puolustaja Kari Harilalla pelataan paikkaa ja Harila lataa TPS:n 3-1 johtoon ja tämäkin maali oli ylivoimamaali. Ei ole hullumpi tämäkään. Kalle Saasteet maalin edestä Toni Virran syötöstä TPS johdoksi 4-1. Ilves roikkuu kuitenkin mukana. Avauserässä tehtiin vielä yksi maali. Juha Hautamaan syötöstä Vesa Viitakoski ja lukemat 4-2. Toisessa erässä Ilves kirjii jo maalin päähän. Helminen kiertää ja laukoo lukemat 4-3. Mutta laajalla materiaalilla tänään jyrännyt TPS on vahvempi. Marko Tuokko kiepauttaa maali edestä 5-3 ja TPS voittaa lopulta Ilveksen 6-3. TPS:n Toni Virta antoi peräti 3 maalisyöttöä ja oli näin turkulaisten pisteykkönen. Turun palloseura jatkoi siitä, mihin se jäi. Voitettuaan ensimmäisen puolivälieräottelun torstaina, eli ottelu tänään ei ole ehtinyt vanheta kuin reilun 3 minuuttia, kun Ilves-verkko soi Kai Nurmisen terävästä laukauksesta syöttäjänä Tomi Kallio. TPS:n 2-0 maalin pohjustavat heti perään Nurminen ja Kallio, maalintekijänä Kimmo Rintanen. Kun Teemu Elomo ja Ville Vahalahti maalaavat myös, avauserä 4-0 TPS:lle. Ilves on täysin pihalla ja toisen erän TPS:n 5-0 johdon tuikkaa melkoisen hässäkän jälkeen Kalle Saalstedt ajassa 47-31. Kahden erän jälkeen TPS johtaa 6-0, kun Jouni Loponenkin onnistui maalinteossa viimeisellä sekunnilla. Eikö playoff-sparta ole enää nykyään mitään, kun teillä nyt näkyy olevan TPS:n pelaajilla vihertävän kukertavia ja ruskeita ja punaisia ja valkoisia ja vaikka minkä värisiä hiuksia? Me ajateltiin niin, että räväyttää oikein kunnolla, että kaikki pistetään jotain väriä päähän ja jotkut pisti vähän räikeämpää ja jotkut vähemmän räikeämpää, mutta me ollaan ajateltu vähän, että toi playoff-partaa vähän kulunut idea ja sitten siinä on sekin homma, että kaikilla ei kasva, niin tämä onnistuu ainakin kaikilta. Jani Kiviharju viimeisteli TPS:n 7. maalin 3. erän puolivälin jälkeen ja Ilveksen kuparinen rikkoutuu Semi Pekin mailasta viimeisellä minuutilla. TPS voittaa 7-1 ja johtaa otteluvoitoin 2-0. Turussa tarjoltiin tänään varsin poikkeuksellinen playoff-kamppailu, jonka ensi erän huippuhetki tulee tässä. 4 tuomaria jäähypenkillä, joukkueet kopissa ja jääremontissa. Toinen erä TPS:ltä odotetaan avausmaalia, toisin käy Peter Tenkrat vie Ilveksen 1-0 johtoon. Turkulaiset eivät ota vieläkään Ilvestä vakavasti. Tommi Pettinen viimeistelee Ilveksen 2-0 johdon. Yllätys alkaa muhia ilmassa. Sitten alkaa yhden miehen sota. Timo Rintanen vastaan Ilves. Ensin kavennus 2-1 ylivoimalla. Nyt pelataan toisen erän viimeistä minuuttia. Kimmo Rintasta on juuri rikottu keskialueella. Mies päättää kostaa maalilla. Rintanen vastaan Ilves on nyt tasan 2-2. Kolmas erä. Kimmo Rintasen hattutemppu syntyy avausminuutilla. TPS johtaa 3-2. Mutta Ilves ei anna periksi. Tasoituksen 3-3 iskee Martti Järven. Nyt pelataan jo toista jatkoaikaa. 3 ketjun A-junioripainotteinen Ilves myy viimein nahkansa. Kimmo Rintanen vastaan Ilves päättyy 4-3. TPS jatkaa kohti finaaleita. Ilves käy kesälaitumella.